tekoäly tarvii aika paljon sitä dataa taustalle, jotta se voi ymmärtää, että mitä tällä datalla kannattaa tehdä, mitä tästä voi oppia. Niin miten sä näet niin kuin Jydacomin tyylisen järjestelmän, minkälaisen pohjan se antaa rakennusliikkeelle tämä vanha pohjadata? No, sehän Onko on se käytettävissä? no luonnollisesti se antaa semmoisen hyvin solidin pohjan. Semmoisen pohjan, jonka päälle sitä AI:n opettamista voidaan rakentaa. Eli voidaan käyttää sitä olemassa olevaa dataa siihen, että siitä AI:n toiminnasta tulee mahdollisimman luotettavaa, hyvää ja tarkoituksenmukaista ja että se tuottaa siihen rakennusliikkeen arkeen semmoista kouriin tuntuvaa hyötyä. Eli silloin ei tarvitse lähteä mistään yleisluontoisesta datasta liikkeelle, yleistyksistä, vaan kun meillä on olemassa rakennusliikkeen olemassa olevassa datatietokannassa paljon hyvää historiaa ja niin sen avulla voidaan sitten pitää huolta siitä, että se AI myöskin lähtee mahdollisimman nopeasti toimimaan.